No niin, nyt taitaa kaikki olla viimein toiminnassa ja kello on 9. Eli hyvää huomenta ja tervetuloa tämän aamun webinaariin. Keskustellaan vähän rautakaupan tilasta tässä muuttuvassa markkinassa. Ennen kuin mennään päivän agendaan, niin käydään muutama käytännön juttu läpi. Ensinnäkin tämä webinaari nauhoitetaan ja webinaarissa tulee sitten tallenne tämän päivän aikana teille kaikille. Sen lisäksi chatti on aktivoitu ja sinne sitten voi laittaa webinaarin aikana tulleita kysymyksiä, kommentteja, muuta vastaavaa. Ja me olemme jättäneet tähän webinaariin noin sellaisen 10-15 minuutin ikkunan sitten kysymyksille. Mutta ehkä sitten tästä seuraavaksi voitaisiin mennä esittelyjen pariin ja voin aloittaa itsestäni. Eli Juho Kuusijärvi ja olen ollut Arvopartnersilla noin 5 vuotta. Toimin meillä markkinoinnin vetäjänä ja sen lisäksi sitten toimin hakukonoptimoinnin konsulttina. Oikeastaan kaikkeen hakukäytökseen ja hakukonoptimointiin kohdistuvia toimenpiteitä ja digitaalista strategiaa teen. Ja toimin myös sitten meidän suurimmissa asiakkuuksissa asiakasvastaavana. Minun seurassani on tässä 2 alan huippuasiantuntijaa ja aloitetaan vaikka ensin sitten Arhi sinusta. Joo, huomenta vaan kaikille. Eli Arhi Kivilahti ja kaupan alan kommentaattori, analyytikko, kaupan tilan kautta haastattelen, kirjoitan alasta ja tutkijana kuvittelin tulevani isona tutkijaksi, mutta päädyin sitten kuitenkin konsultoinnin ja muutaman keskovuoden kautta yrittäjäksi ja nyt sitten 6 vuotta on ollut tämmöinen itsenäinen kommentaattori ja analyytikko. On kyllä hieno titteli, kommentaattori. Tai niin kuin S-ryhmä Arttu Laine sanoi, että ammattimainen kalvojen tekijä. Tuo menee sitten vähän loukkauksen puolella. Hyvä. Ja hei vaan kaikille, mun nimi on Matti Kojo, Arvopartnersilla toimitusjohtajana. Oma kokemus tosiaan reilu 17 vuotta alalta operatiivisen ja aina operatiivisesta hallitustyöskentelyyn asti, eli jonkun verran tullut katseltua tätä retailipuolta elämän aikana ja ehkä työura-aikana enemmänkin. Yes, mutta mennään sitten asiassa eteenpäin. Vielä lyhyesti tosiaan Arvopartnersista, niin ollaan tosiaan erikoistuttu tekemään kasvua ja kauppaa, monikanavaista vähittäiskauppaa ja monikanavaisia kuluttajapalveluita tekeville yrityksille digitaalisin välineen jo yli 10 vuoden ajan. Se on ollut pitkään, kun ollaan oltu messissä. Ja tosiaan vastataan sitten yleisesti asiakkaiden uusasiakashankinnasta ja kestävän kasvun tuottamisesta. No niin, nyt saatiin meidänkin plugi laitettua, niin päästään sitten eteenpäin. Ja aloitetaan vaikka ensin tästä kaupantilan tutkimuksesta. Ja Arhi, haluatko vähän kertoa näistä? Joo, no ehkä se, mikä toki varmaan kaikille, jotka on vähänkään vähittäiskauppaa seurannut, niin tässä korona-ajan yhteydessä oli hyvin monilla toimialoilla tämmöinen hurja myyntipiikki, oli se sitten kotitoimistojen elektroniikan hankkimisen tai sisustamisen ja erityisesti sitten rakentamisen puolella. Ja rautakauppa ehkä laveasti katsottuna tässä tilastokeskuksen tilastossa on mukana kodin sisustaminen. Molemmilla oli erittäin hyviä vuosia ennen koronaa, varsinkin tämä, kun katsoo tätä indeksiä, että sieltä 2015 oikeastaan sen erilaisten eurokriisien jälkeen niin tuli hyvin pitkä yhtäjaksoinen kannattavan kasvun kausi, jossa tietenkin sit yritykset kautta linjan menestyi hyvin. Ja sitten ehkä homma vähän tasaantui, ja sitten tämä on ollut toimiala, joka on ehkä kodin ohella kaikista voimakkaimmin kärsinyt. Oli hyviä vuosia koronassa, mutta sitten kun katsoo millaisia miinuksia oli, niin tuolla joillain yrityksillä mentiin yli 20% miinuksia. Toki sitten RTV kaatukin. Kodin sisustuksessahan sit vielä rinnakkaistoimiala, niin siellä on ollut sit samanlaista turbulenssia. Ja tämä on ollut sit monille yrityksille vaikeat, mutta samaan aikaan niin kuin esimerkiksi K-ryhmästä tai muualta on korostettu, että sit pahoina aikoina tietenkin hyvät toimijat sit kestää ja selviää. Ja sanotaan, että se on myös osittain pirstaloinut tätä markkinaa, mikä on sitten tässä seuraavaksi ehkä hyvä nostaa esiin, että tämä rautakauppa, toki harvalla toimialalla on niin vahvoja mielikuvia, mitä joskus 70-luvulla, kun Spede loi rautakauppaan tietyn mielikuvan
joka varmasti osittain niin kuin elää edelleen asiakkaiden mielissä, mutta se on myös johtanut osittain siihen, että se niin kuin palvelun tarve on muuttunut, että ammattiasiakkaat varsinkin, niin eihän he tarvitse samanlaista palvelua kuin tämmöinen poropeukalo, joka menee sopivaa ruuvia. Ja sitten samaan aikaan toimiala on teknistynyt hyvin vahvasti, erilaiset niin kuin digitalisoitumisen, ilmastonmuutoksen aiheuttamat niin kuin tarpeet, säätely johtaa siihen, että ei niin kuin moni edes halua niin kuin miettiä, että miten näitä asioita tehdään, jolloin on itsestään selvää helppoa, että varsinkin varmaan kaupungeissa halutaan käyttää enemmän niin kuin ammatti-ihmisiä apuna, joka tuo erilaisen tarpeen, ja se on johtanut siihen, että varsinkin niin kuin kuluttajakauppaa niin poikkeuksellisen vahvasti dominoinut K-rauta tai Kesko on tehnyt hyvin isojakin liikkeitä viimeisen 10 vuoden aikana siirtyäkseen siihen ammatti- ja tukkuportaaseen, joka, jos vaikka Onnista miettii, niin ei Suomessa montaa niin onnistunutta ja menestynyttä yrityskauppaa kuin Kesko ja Onnisen yrityskauppa. Mutta sitten samaan aikaan, kun he on panostanut erittäin järkevästi tähän niin kuin yrityspuoleen ja nimenomaan kaupa-alalla tai missä tahansa strategiassa on hyvä, kun keskittyy johonkin, tekee jotain, eikä kaikkea. Ei he toki niin kuin halua sivuttaa kuluttajia, mutta se keskittyminen niin kuin B2B on nimenomaan sit avannut mahdollisuuden muille, jotka ehkä niin kuin enemmän tämmöiseen halpakauppa, vaikka nyt puuiloa sinällään välttämättä halpakauppa klassisessa merkityksessä, mutta halpakaupan toimintaperiaatteet, että myydään vähän pienempää valikoimaa, vaikka nyt nimessä onkin puu, niin ei ehkä puuta myydäkään, mutta jätetään tiettyjä asioita pois, myydään vähän kapeampaa, aika oman merkkipainotteista valikoimaa, eli niin kuin halvemman hintapisteen tuotteita, niin siellä on taas sitten hurjia kasvuja. Jos niin kuin toimialalla on jyrkkiä miinuksia, niin monet näistä rautakaupan toimijoista on niin kuin tavaratalo-liike niin kuin kategoriassa, ja puuilo on niin kuin sitten taas omalla tavallaan hengästyttävä menestystarina niin kuin valtavan kovasta ja erittäin kannattavasta kasvusta. Ja sitten siellä on iso liuta ruotsalaisia ja muita suomalaisia samantyyppisiä toimijoita. Ja sitten ehkä semmoisena niin kuin omana mausteenaan tähän tulee tämä niin kuin hypermarkettien hurja menestys viimeisen. Varsinkin ehkä niin kuin ruokapuolellahan kansainvälisesti puhuttiin tuossa niin pari vuotta ennen koronaa, että alkaako hypermarkettien menestys olla niin kuin nähty. No, korona toi hieman erilaisen kierteen asiaa. Ja se, että niin kuin S-ryhmähän ei ole pystynyt haastamaan Keskoa rautakaupassa koskaan. On ollut Prisma-rautaa, on ollut erilaisia niin kuin omia ketjuja, mutta sitten taas selkeästi sinne Prisman sisälle se tuntuu istuvan. Et asiakkaat ei nyt välttämättä maalia ostaessaan ajattele, että no Prisma, mutta sitten taas kun he käy siellä Prismassa, siellä käydään se noin 100 kertaa useammin kuin rautakaupassa, niin sitten huomataan, että no hetkinen, täältähän saa nauloja, ja täältähän saa niin kuin sitä, ja täältä, ja sitten saatetaankin mennä toisella kertaa sinne rautakauppaan, tai sinne Prismaan niin kuin niillä rauta-asioinnin tarpeella, plus Prisma on monesti 24/7 auki, kun taas sitten perinteistä rautakauppaa ei kannata pitää. Mutta voisi tuossa olla K-raudalla vähän semmoinen military grade-tyyppinen psykologinen, no en mä voi sanoa kikka, koska se on selkeä valinta, mutta että on todettu, että hei, että meillä on aika hyvä näkyvyys tässä kuluttajakentässä. Jos me vielä annetaan tämä mielikuva pro-toimijasta, niin se tulee mukana samalla, kun me voidaan keskittyä palvelemaan pro-segmenttiä. Että sitä kuluttajaa ei ole ikään kuin unohdettu, koska on hyvä näkyvyys. Sitten on hyvä ketju tietysti, kohtuullisen hyvä varmaan spontaani tunnettuus ja niin edelleen, monia hyviä tekijöitä. Ja sitten tekemällä tämmöinen fokuspeli, niin pystytäänkin vähän niin kuin ohimennen palvelemaan kahta segmenttiä. Ilman muuta, ja nimenomaan semmoinen niin kuin varmaan, että jos asiakas miettii, että mikä on niin kuin osaava, mistä löytyy, niin kuin, kun sitä palvelua saa. Ja kyllähän sitä nykyään K-raudasta saa, sitä palvelua. Ja kauppiasvetoisuus toki niin kuin tukee tätä. Kyllä se, ja varmaan se johtaa sit osittain siihen, että varsinkin semmoiset, ketkä haluaa tehdä niin kuin vähän paremmin, vähän enemmän, että siellä sitten niin kuin K-rauta on varmaan aika luonteva vaihtoehto. Se, mikä tässä teidän tutkimuksessakin nousee esiin, nämä erilaiset digitaalisuuden, mainonnan ja läsnäolon ja muun, niin yksi osa-alue tietenkin, mikä Suomessa varsinkaan ei ole rautakaupassa ollut kauhean vahvasti näkyvillä. Vaikka verkkokauppaa tehdään, niin se verkossa myyminen ei ole, niin kuin, että se on enemmän, niin kuin, en nyt halua sanoa rumasti, mutta tämmöinen digitaalinen katalogi, joka kertoo tuotteen sijainnin ja onko saldoja. Mutta toki meillä on niin kuin ruotsalaisen BHGn omistamat nämä niin kuin
talon.com ja Netrauta, Joo. jotka myy puhtaasti verkossa, kasvanut niin kuin keskikokoisiksi, suurehkoiksi suomalaisiksi verkkokaupoiksi. Toisaalta sitten taas esimerkiksi miettii, Ruotsissa Byggmaxilla on jo 18% myynnistä verkossa. Että se alkaa olla just hyvin erityyppinen bisnes. Ehkä sanotaan, että suomalaiset, kun siitä desimaalia siirtää niin yhden pykälän vasemmalle, niin ollaan lähempänä. Ja maailmalla toki niin kuin Home Depot panostaa tosi paljon niin kuin toimituksen nopeuteen. Toki he myös ehkä tietyllä tavalla kunnianosoituksena suomalaisten niin kuin panostukselle tähän B2B, hehän on tehnyt isoja investointeja B2B-puolen vahvistamiseen, eli sikäli voi ehkä ajatella, että Kesko esimerkiksi oli vähän niin kuin edellä muita, mutta että se verkkokauppa itsessään, niin kuin hyvin toi DHG Tomi Uusitorppa sanoi tässä, kun mä haastattelin häntä tähän juttuun, että ei sellaista kategoriaa ole rautakaupassa, joka ei menisi verkossa hyvin, että sitä ei vaan ole niin kuin tehty, ja joku sitten varmaan tulee sitäkin kasvattamaan. Ja voihan tässä olla myöskin sisäisen raportoinnin kysymys siitä, että onko vaikka noutomyynti, niin meneekö se sille toimipisteelle vai verkkokaupalle. Niin, se on varmaan se semmoinen ihan klassinen verkkokauppa on pientä, että kun tilataan verkosta ja toimitetaan niin kuin työmaalle tai kotiin. Kyllä. Mutta onhan rautakaupassa paljon tuotteita, joita ei todellakaan tarvitse heti. Et se on dropshippingille erittäin niin kuin hyvä toimiala. Ja sitten on ne tietyt tuotteet, joita tarvitaan taas saman tien. Ja siihen varmaan niin tämä K-Rautavolt-yhteistyö voi olla oikeinkin toimiva malli. Ja oikeastaan tässä nyt, kun tämänkin sun erittäin hyvän analyysin kautta, niin on ihan selkeää, että markkina on aika merkittävässä murroksessa. Ja juuri senkin takia me haluttiin tehdä tätä tutkimusta, koska me haluttiin ymmärtää enemmän rautakaupasta, tästä toimialasta, ketä siellä pyörii, ketkä siellä toimii, ja myös siitä niin kuin hakukäytöksestä. Me nähdään paljon muutoksia, mitä tällä hetkellä niin kuin hakumaailmassa tapahtuu. Meillä on tullut uusia kanavia, mistä henkilöt hakevat asioita. AI-mode saapui juuri vähän aika sitten Suomeen, silloin omat vaikutuksensa. AI-ostamisesta on paljon keskusteltu lähiaikoina. Ja sitten muutenkin, kun hypermarketit ja muut saapuu enemmän tälle markkinalle, niin se on myös näkynyt tuossa meidän tutkimuksessa, että ennen kun mentiin käymään vaikka Prismassa ja huomattiin, että nämä myykin maalia, niin nykyään sitten jo haetaan näillä hypermarketeilla, halpaketjuilla, vähittäistavarakaupan toimijoilla, että näillähän varmaan muuten on näitä, kun mä oon näitä ostanut ennenkin. Ja se on tosi mielenkiintoista. Ja oikeastaan tuosta sitten segwayna voidaankin sitten mennä tuohon meidän tuohon tutkimukseen. Ja ennen kuin mennään siihen tutkimukseen, niin haluttiin vielä lyhyesti kertoa, että miten tätä tutkimusta ollaan rakennettu. Eli tosiaan yhdessä Arhin kanssa ollaan toteutettu, ja tämä tutkimus on katsonut 13 toimijaa Suomen rautakauppamarkkinalta, ja kaikkihan nämä eivät ole perinteisiä rautakauppoja, vaan me ollaan myös otettu erityiskauppoja ja sitten niin kutsutusti disruptoreita, eli tämmöistä markkinaravistelijaa, kuten päivittäistavarakauppaa tai halpaketjua, jotka sitten ollaan huomattu tämän tutkimuksen yhteydessä, että nämä kyseiset tahot ovat enenevissä määrin merkittäviä. Ja miten me haluttiin tätä meidän kokonaisuutta rakentaa, oli, että me ensin haluttiin nähdä hakunäkyvyyden maailmaa, että missä, ketä haetaan, minkälainen avainsana profiili, kenellä on tällä hetkellä paras näkyvyys ja millaisella tavalla se näkyvyys esiintyy. Ja siinäkin oli merkittävästi erilaisia muuttujia. Ja tämän lisäksi me tehtiin sitten vielä niin kuin digitaalisten kyvykkyyden analyysiä. Eli me haluttiin nähdä, että kuinka hyvin nämä verkkokaupat ovat pystyneet ammentamaan tätä kivijalka-tekemistä, kivijalan ammattilaisuutta ja tapaa, miten kivijalassa ostetaan, niin kuinka hyvin ollaan pystytty sitä tuomaan sitten tuohon verkkokaupan maailmaan, eli online tätä asiantuntijoita sitten tähän online-ostoon. Sen vielä sanon tässä, että miten nämä 13 tähän päätyi, niin puhtaasti sitä kautta, että miten tuolla haussa on löydytty, eli ja markkinoinnin puolella kuinka paljon tullaan toistensa tonteille. Eli ei ole sattumalta valikoitunut tämä porukka, vaan puhtaasti sen mukaan, mikä on tutkimuksellisesti tullut vastaan. Kyllä. Ja tästä voidaankin lyhyesti vielä tuosta digikyvykkyyksien metodologiasta. Eli tässä on nämä osa-alueet, mistä me ollaan arvioitu toimijoita, eli ostamisen helppoutta monikanavaisesti, asiakaskokemusta ostopolulla, asiakkaiden tuottaman sisällön hyödyntäminen, eli UGC, User Generated Content englanniksi,
sisällön laatua, navigaation käytettävyyttä, ja nyt sisällöllä ei puhuta pelkästään siitä, että minkälaista tekstiä meillä on vaikka kategoriassa, tai millainen meidän tuotekortin merkintä on, vaan puhutaan kokonaisvaltaisesti. Ja sitten myös dataohjautuvuutta ja sitä teknistä perustaa, eli miten sitä ollaan mahdollistettu, että näitä muita asioita saadaan myös toteutettua. Ja muun muassa strukturoitu data oli asia, mikä haluttiin myös ottaa mukaan, koska strukturoitu data sitten taas auttaa siihen AI-myynnillisyyteen muun muassa. Ja jokainen näistä osa-alueista sitten arvioitiin asteikolla 0-3, ja tuossa näkyy sitten nuo pisteytykset, eli miten me ollaan tätä rakennettu. Sen lisäksi tämä tutkimus hyödynti vertailukohteita, eli jos on löydetty joku tämän 13 toimijan kautta huipputekijä, niin tätä huipputekijän tai toimintamallia on sitten vertailtu muihin ja sitten sitä tarkasteltu, että pääseekö samalle tasolle vai minkälaisia eroavuuksia siihen on laitettu. Mutta sitten, koska tosiaan meillä on vain tietty määrä aikaa, nytkin on mennyt jo 20 minuuttia tästä webinaarista, niin me haluttiin tuoda tässä webinaarissa meidän keskeisiä löydöksiä. Itse tutkimus, mikä sitten nyt jaetaan teille kaikille nauhoitteen yhteydessä ja mitä sitten pystyy tulevaisuudessa lataamaan, niin siinä on sitten vielä laajemmin tätä tutkimusta ja havaintoja. Mutta haluttiin tuoda nämä keskeiset asiat selkeästi esille tänä päivänä. Eli rautakaupan rooli kuluttajamielessä on muuttunut, toimialalle näkyy 2 selkeää voittostrategiaa hakumarkkinoilla, niin kutsutut ostoapurit ovat alihyödynnetty, ja tämä erityisesti kohdistuu siihen, että saadaan offline-maailmaa online-maailmaan myynnillisyyden näkökulmassa, ja sitten puhutaan digitaalisesta kahtiajaosta. Mutta sitten voidaan alkaa mennä katsoa tutkimusta. Eli ensimmäinen asia, mikä on oikeastaan se kaikista tärkein, mikä me huomattiin, on se, että rautakaupan rooli kuluttajan mielessä on yksinkertaisesti muuttunut. Eli kuluttajien ostokäyttäytyminen, kun katsotaan hakutermistöä, katsotaan hakukäytöstä, niin se ostokäyttäytyminen ei enää ole samanlaista kuin mitä se on ollut ennen. Ja tämä on erityisesti näkynyt sen kautta, että brändi plus työkaluhakuja haetaan erittäin kirjavasti, erittäin moninaisesti. Ja pelkästään tässäkin huomataan tutkimuksessa, että meidän noin 100 arkipäivän tuotteesta yhdistettynä brändihakuihin, niin Tokmannilla oli merkittävästi, tai oli leijonan osa näistä hauista, 26,4%, missä sitten, että kun henkilö hakee kyseistä työkalua ja sitten se laittaa Tokmannin tähän mukaan tähän kyseiseen hakuun. Ja tämä kertoo aika selkeästi juurikin siitä, että nämä toimialarajat on hämärtyneet ja voisi ehkä vähän raflaavasti sanoa, mutta rautakaupan rooli on ehkä muuttunut tämmöisen kuin projektikumppaniksi. Eli henkilöllä on jo visiota, että minkälaista asiaa hän haluaa lähteä tekemään, ja sitten rautakauppaa käytetään silloin, kun sitä tarvitaan. Mutta jos on joku niin kuin pienempi nikkarointihomma, niin todennäköisempää on sitten juuri, että mennään hakemaan päivittäistavarakaupasta se vasara tai puutarhahanskat tai mitä muuta vastaavaa sitten onkaan tarpeena. Tuleeko teille jotain ajatuksia tuosta niin kuluttajan ostokäyttäytymisen puolelta? Niin, eikä se ole mitä halvemman hintapisteen ja vähemmän tai pienemmän ammattitaidon vaativasta tuotteesta on puhe, niin sen helpomminhan se tarttuu mukaan siellä, kun käydään muitakin arjeostoksia tekemässä. Että kyllä mä näkisin, että rautakaupoilla on tosi hyvä paikka tässä myöskin ottaa sitä asiantuntijuutta verkossa ja myöskin myymälässä. Ei ole mitään syytä, miksei tätä niin kuin sisältöä ja asiantuntijuutta pystyttäisiin integroimaan 2 suuntaan. Että kauheasti mietitään, että miten se asiantuntijan osaaminen tuodaan sinne verkkoon, mutta sitten toisaalta, mitäs mä tuotan sinne verkkoon tuotetut ostoapurit ja oppaat, sitten toisaalta vaikka ne kivijalkaa. Joo, ja ehkä se, mikä tässä niin kuin ensisilmäyksellä yllätti, oli nimenomaan kuinka isoja Tokmanni ja Puuilo on, niin kuin vaikka jos miettii, mikä heidän myynti on suhteessa vaikka K-rautaa, mutta sitten taas K-raudassa, kun se on se ammattiasiakas keskiössä, niin se ei tarvitse ihan samanlaista neuvoa niin kuin vasaran hankintaan tai erilaisia asianvaiheessa sitten niin kuin tilaa, mitä se haluaa tyyppisesti. Ja ehkä siinä voi olla myös vähän se, että tietenkin isommat firmat on omalukuunsa, mutta pienemmissä, niin ehkä sitten
siellä luotetaan enemmän vielä siihen, että käydään kysymässä ja käydään juttelemassa. Niin kuin, että se voi olla se tekijäkunta ehkä sen verran vanhempaa, että se ei niin ehkä ole digitaalisesti vielä. Mutta yhtä kaikki, niin Stark ja K-Rauta on yllättävän niin kuin tuolla ensi alkuun pieninä, kunnes sitten rupeaa miettimään sitä, että taas miettii, että Prisma, joka on niin kuin rautakauppana pieni, mutta sitten on vahva niin kuin muuten näkyvyydessä. Mutta oikein mielenkiintoinen. Niin mä väitän, että verkossa Prismalla käy vähän sama kuin mitä haastattelussa tuli ilmi, että ne muut tuoteryhmät ja se kävijävirta vetää mukanaan. Kyllä, ihan varmasti. Näitä tuoteryhmiä. Se on se hypermarket-strategia yleisesti. Kyllä. Siellä on vähän kaikkea, mutta ruoka on niinku se ajuri, ja sitten sitä kaikkea muut tarttuu mukaan. Just kyllä. Ja toisaalta nämä sen hintapisteen tuotteita, että et sä ehkä ala vertailemaan, että mistä sä saat niinku 100 ruupia halvimmalla. Niin, ei varmaan. Vaikka suomalaiset onkin tosi hintasensitiivisiä, niin tämä voi olla vähän semmoinen, että... Niin, ja joku Tokmanni, niin siellä vaan luotetaan, että täällä on niinku halpa hinta, niin, ikään kuin mielikuvallisesti. Ja se, mikä oli myös mielenkiintoista, että myös muun muassa hakukoneissa näkyy, että aivan kun laitettaisiin pikkuhiljaa niin kuin 2 eri lokeroonkin näitä kyseisiä sivustoja, kun haetaan tietyillä termeillä, niin sitten siellä näkyy semmoisia, no mikä sitä nyt suomeksi on pattern, että kun on vähän enemmän, niin nyt kyllä kiitos, niin että kun on enemmän asiantuntijuuden kohdistuvaa tai tosi spesifiä tuotetta, niin siellä näkyy tietyt toimijat, ja sitten kun haetaan perusmateriaalia, siellä lukee, tai perusmateriaalia, niin oli tiettyjä toimijoita. Että selkeästi myös että se, miten se hakukäytös on muuttunut, niin se todennäköisesti Googlen kaltainen hakukone kyllä ymmärtää yskän, että okei, ihmiset käyvät enemmän näillä sivuilla, näillä kokonaisuuksilla, ovat interaktiivisia täällä päin. No, tuodaanpas heitä sitten enemmän esille. Ja se mikä on toinen, että ottaa huomioon, että Juulalla on nyt vasta se joku, onko niitä 10 myymälää Suomessa. 8. Niin, että kuinka niin kuin vahva heidän toi presenssi on Kyllä. tässä. Niin se on. No siellä on, mä luulen, kun jotenkin tuntuu, että se myymäläkonsepti on tosi vahva ja ajateltu, niin vähän niin kuin ruotsalaisen tapaan mä veikkaan, että toi koko konsepti on myös verkossa ajateltu aika tarkasti. Luultavasti, kyllä. Sitten voidaan katsoa seuraavaa asiaa, mikä oli tämä toimiala 2 selkeät valttia hakumarkkinoinnissa. Ja se, mikä tässä oli erittäin mielenkiintoista, että kun katsotaan noita kaikkia toimijoita, ketä tähän testiin tai tähän tutkimukseen laitettiin, niin onhan tuolla 2 selkeästi eri tason toimia, eli K-Rauta ja Puuilo. Ja se oli todella mielenkiintoista, jo katsotaan avainsanaprofiileja, on, että K-Raudalla on merkittävästi voimakkaampi geneerinen näkyvyys kuin kelläkään muulla toimijalla. Ja tämä kohdistuu sekä inspiraatioihin näkökulmalla, että sitten myös niin kuin tuotekategorioiden tuotteiden hakujen näkökulmalla. Toki toinen, mikä oli mielenkiintoinen, oli tämä, katsotaan brändejä, niin sitten me nähdään, että Puuilolla taas on siellä aivan järkyttävän suurta voimaa. Eli kun puhutaan tästä geneeristä hakujen omistajuudesta versus brändin turvasatamasta, että kumpi strategia loppujen lopuksi on sitten tulevaisuudessa niin kuin voimakkaampi, kun katsotaan, kun hakukäytöskin muuttuu, hakumarkkina muuttuu, AI-haut saapuu, niin se on tosi mielenkiintoista katsoa, että kumpi näistä niin kuin loppujen lopuksi sitten on se tehokkaampi ja voimakkaampi lähestymistapa, että yleisesti geneerisissä avaintermeissä ollaan paljon kokonaisvaltaisempia, päästään voimakkaammin kiinni jo jokaiseen ostovaiheeseen, mutta sitten taas, jos joku hakee sinun brändilläsi tuotetta, vaikka nyt se Pasara tai Moottorisaha ja Puuilo, niin se eliminoi oikeastaan suoraan kilpailun. Koska sit saa niin kuin sillä kiihdytyskaistalla kohti Puuiloa. Ja ehkä tässä on hyvä tarkentaa, että geneerisillä avainsanalla siis tarkoitetaan avainsanoja, joissa ei mainita mitään brändiä, niin, vaan puhtaasti Vasara, Moottorisaha ja tämän tyyppiset. Juurikin näin. Tässähän on sellainen sinällään mielenkiintoinen asia, mitä jäin itse pohtimaan, että kyllähän kuluttajan valintaan se brändi merkittävästi vaikuttaa. Ja se, että niin kuin kuinka hyvin tässä, jos mietitään tuota geneeristä kilpailua, niin se kuka sen klikin saa, niin tällä brändillähän on myös vaikutus siihen. Kyllä. Jolloin niin kuin tosiasiassa haluttaisiin molemmat, mutta sitten se ei välttämättä ole mahdollista saada. Mutta että kyllä tuossa niin kuin itse näkisin, että Puuilolla on todella hyvä iskun paikka, ja toisaalta jos mietitään vähän perinteisempiä mittareita kuin joku spontaani tunnettuus, niin tämähän on just spontaania tunnettuutta, ja tämä kertoo hyvin vahvasti siitä,
Niin varmaan siitä puuilon kokonaismarkkinoinnin Kyllä. onnistumisesta, just ja näin. heillähän on niin kuin kautta linjan tietenkin ihan nämä erilaiset, niin kuin, miten se radiomainonta ja muu tarttuu, niin kyllähän se kaikki sitten sataa tähän kokonaislaariin. Joo, ja siis mä oon nyt jo tällä viikolla suututtanut palvelumuotoilijat yhdessä podcastissa, niin mä ajattelin, että mä voisin brändimarkkinoijatkin suututtaa tässä samalla, koska mun mielestä puuilo on mahtava esimerkki siitä, että kun sanotaan, että ei voi tehdä brändiä ja myyntiä samaan-aikaisesti. Ja tämä voi olla kärjistys, mistä musta nimenomaan lynkataan. Mutta kyllähän niissä on melkein jokaisessa mainoksessa joku tuote, joku kärki, millä mennään. Mutta sitten se on niin selkeä ja erottuva se viesti, se ydinviesti, mitä toistetaan. Ja tätähän Juha Saarela itse asiassa tähän niin kuin juttuunkin korosti, että heillä on niin kuin vahvaa bränditekemistä, mutta siinä on aina se myynnillinen niin kuin elementti, että ei siinä pelkkää brändiä rakenneta. Joo, ja sitten ehkä tuo kasvu kertoo, että toki niin kuin haastavassa laskevassa markkinassa on voittajia ja häviäjiä, ja usein sitten ne, jotka on, mitä isompi sä oot, niin saatat väkisinkin vähän turpaa. Ja sitten tässä tapauksessa niin kyllä myyntitapahtuma on yksi parhaimmista keinoista tehdä brändiä. Että mikä se kokemus on, kun sä ostat, tai ehkä puuilon tapauksessa löydät sieltä myymälästä asioita, saat sen löytämisen ilon, ostamisen ilon, ja sitten jos se kokemus on hoidettu myöskin verkossa loppuun asti, niin se on myös hyvä tapa rakentaa brändi. Kyllä, ja se mikä tuossa oli myös mielenkiintoinen erityisesti niin geneerisen näkökulmalla, että kun viedetään yli K-rautaa ja se, että mihin suuntaan he on erikoistumassa, niin kuitenkin kun katsotaan niin kuin sisältökokonaisuuksia, niin K-raudallahan on ihan valtava, massiivinen niin kuin sisältöinfrastruktuuri, että löytyy kyllä ihan mihin tahansa asiaan, vaikka mitä sisältöä inspiraatiota. Mutta kun sitten että voiko siinä olla jopa sellainen tilanne, että kuinka paljon tästä geneerisestä hausta sitten konvertoituu loppujen lopuksi brändihakuun. Eli kun henkilö on tarpeeksi nähnyt K-raudan nimeä tietyillä hakutermeillä, niin alkaa niin sen jälkeen itse proaktiivisesti hakemaan K-rauta-termillä. Ja toisinpäin, niin kuinka paljon porukka, jotka saa inspiraatiota ja informaatiota tästä niin suuresta sisältökokonaisuudesta, sitten loppujen lopuksi meneekin vaikka puuilon kaltaiselle toimijalle niin ostamaan tuotteita tai muilta kilpailijoilta. Et se on myös mielenkiintoista nähdä, että olisi mielenkiintoista myös päästä vähän vielä syvemmälle sinne maailmaan ja näkemään, että kuinka toi niin loppujen lopuksi muokkautuu ja muodostuu. Niin jos pitäisi ihan takaraivoheittona heittää, niin mikä on puuilo ja K-raudan markkinointibudjettien välinen suhde? Sanotaan, että ottaen huomioon, kuinka niin kuin tiukkaa puuilon kulukuuri tai niin kuin kulurakenne on yleisesti, niin on helppo kuvitella, että siellä ei ihan hirveästi tyhjään niin kuin laitetaan. Ja K-rauta toki sitten niin kuin ehkä erilainen kannattavuusprofiili. Kyllä, ja me ollaan tosi nyt puhuttu tosi paljon nimenomaan K-raudasta ja puuilosta, mutta täällä on paljon myös muitakin toimijoita. Että toi myös kertoo aika paljon siitä, että kuinka paljon niin kuin orgaaniseen puoleen ollaan myös käytetty sitten niin kuin panoksia, koska mun mielestä myös K-rauta ja puuilo, kun ovat molemmat kuitenkin tuolla geneerisellä puolella erittäin korkealla. Sitten meillä on kuitenkin Biel-teemaa, Bauhausia, ketkä on myös nostaneet, ja Bauhaus on tuolla sitten Netraudan ja IKH ja talon.comin kanssa aika tällä samoilla alueilla, mikä on mielenkiintoista, koska Netrauta ja talon.comihan on niin kuin verkkokauppoja, niin kuin verkkokauppakulmalla puhtaasti toimimassa, niin että siellä on kyllä selkeästi myös sitten tällä porukalla otettavaa ja katsottavaa, että minkälainen tilanne tuolla K-raudan geneerisellä tasolla ja se, mikä tässä voi nyt nostaa, vaikka ei nyt suoranaisesti näihin hakutuloksiin liity, mutta kyllähän rautakauppa on yksi niitä harvoja, ehkä osin kodille elektroniikan kanssa, missä niin kuin kotimaiset toimijat on pystynyt niin kuin pärjäämään. Et jos miettii muotikauppaa varsinkin, niin siellähän niin kuin kansainväliset, varsinkin ruotsalaiset ja norjalaiset ketjut on tullut ja vienyt niin kuin markkinan. Mutta tässä kuitenkin Suomessa on Biltema on ensimmäinen ruotsalainen ketju, jos se väärin muista, joka tuli jo pitkälle 90-luvun alkupuolella. Bauhaus on valtava kansainvälinen toimija. Byggmax ja erilaisia näitä, no Juula on nyt vähän aikaa ollut, että kyllähän täällä on tosi paljon, Rusta, Clas Ohlson tässä kentässä, mutta silti K-rauta on ihan ylivoimainen myynnillä ja puuilo tulee tosi lujaa. Niin kuin, kotimaiset on niin kuin pystynyt tekemään jotain, mitä muissa erikoiskaupan niin kuin aloissa kotimaiset ei ole pystynyt tehdä. Ja sitten se käänteisesti nämä K-rauta varsinkin on näyttänyt mallia siitä, että mennään kansainväliseksi, että tehdään jotain hyvin Suomessa. Toki K-rauta niin kuin Keskon
rakentaminen, talotekniikka Suomessa on hyvin erinäköistä kuin Norjassa tai Tanskassa, mutta sitä pystytään viedä, et sen sijaan, että lähtee ottaa Suomesta maksimaalisesti vaan, niin viennään ulkomaille, laajennetaan markkinaa. Niin, ja nyt Puuilo tietenkin perässä, Tokmanni ja Motonetti nyt toki myös, niin tämä on niin kuin siinä mielessä suomalaisittain erittäin niin kuin rohkaiseva ala suomalaiselle erikoiskaupalle. Kyllä. Voidaan me vähän nyt seuraavaan asiaan, me jäätiin hyvin tähän kiinni, mutta semmoinen, mistä myös haluttiin erityisesti puhua, kun puhuttiin näistä digitaalisista kyvykkyyksistä ja on monta erilaista digitaalista kyvykkyyttä, niin erityisesti haluttiin juurikin tuoda sitten nämä niin kuin ostoapurit. Eli se, että kuinka voimakkaasti ollaan pystytty tuomaan sitä offline-maailmaa online-maailmaan. Ja täällä oli erittäin mielenkiintoista, kun lähdettiin tarkastelemaan. Eli tutkimuksen ideana oli siinä, että jos henkilö lähtee etusivulta ostamaan tiettyä tuotetta, niin kuinka hyvin häntä autetaan. Ja tehtiin muutamia pistotestejä erilaisilla tuotteilla, semmoisilla, mitkä sopisivat valikoimaan mahdollisimman agnostisesti, ettei tarvitsisi kauheasti lähteä vaihtelemaan. Esimerkiksi yksi tämmöinen oli lapio, Fiskars-lapio esimerkiksi, että jos tämmöistä lähtisi hakemaan, niin millä tavalla niitä löydettäisiin. Ja sanotaan, että oli yksi ylitse muiden täällä, joka oli ehdottomasti K-Rauta, joka on onnistunut rakentamaan erittäin hienon kokonaisuuden palveluilla ja erilaisilla työkaluillaan ja laskureillaan. Että monella muullakin oli oikein hyviä, mutta K-Raudalla oli selkeästi eniten. Että siinä oli semmoinen selkeä, tuli ainakin semmoinen fiilis, että oli todella voimakkaasti tätä oston mahdollisuutta tuotu esille. Ja toinen erittäin hieno oli myös Julan tapa ohjata asiakasta ihan pelkästään niin kuin heidän sisäisestä hausta, joka on erittäin fiksu, erittäin hyvällä navigaatiolla. Pystyttiin tosi tehokkaasti ja selkeästi. Itse asiassa taisi olla koko testin nopein löytö tietylle tuotteelle, mikä oli selkeä ja ytimekäs. Että niin kuin tämmöisissä tuotteissa, mitkä ei sitten vaatinut niin kuin paljon suurempaa ajattelua, esimerkiksi vaikka Lapion kaltainen tuote. Mutta se, mikä näkyi sitten taas niin toisilla toimijoilla, ketkä tuon ykköspisteen on saanut, niin näitä nimenomaan sitten vähän puuttui. Eli oli muutamia juttuja, mitä siellä sitten ei ollut. Ja tämä ei nyt nimenomaan tarkoita sitä, että kaikki jutut oli vaikka kakkostasolla ihan yhtä hyvällä, kaikki oli ykköstasolla yhtä huonosti, vaan ylipäätään mikä se keskiarvollinen suhde sitten oli, kun näitä eri tutkimuksia tehtiin. Ja tässä kyllä näkyy selkeästi se, että tietyillä verkkokaupalla oltiin onnistuttu paremmin tuomaan sitä kivijalan fiilistä, myyntifiilistä kuin taas sitten toisilla. Ja tässä nähtiin myös ihan selkeitä kilpailuetuja, että jos olisin asiakas toisessa firmassa tai menisin toiseen firmaan tai toiseen firmaan, niin aika nopeasti huomaisin, että kummassa oli helpompi asioida. Ehkä tässä nyt ihan vaan nyanssina, että katsoo tuota ryhmää 1, niin nehän on ne, ketkä sitten taas myy kaikista eniten verkossa. Netrauta ja talon.com pelkästään verkossa ja Kärkkäinen on sitten taas, toki ei nyt sinällään pelkkää rautakauppaa, että kyllähän siellä myydään niinku mikä lumikelkoista, Red Bullia, niin kaikkea mahdollista, mutta varmaan kuitenkin niin kuin kategoriassa merkittävä toimija. Ja hehän on niin kuin taas sitä ainoa tämmöinen niin halpakauppa, joka on niin kuin myy verkossa isosti. Suomen, olisiko 5.–6. iso verkkokauppa. Mutta ehkä tuolta pitää nostaa noin myymäläintegraatiot, eli se, että niin kuin sä sanoit, että jotkut käsittelee verkkokauppaa online-katalogina. Kyllä. Niin vähän riippuen eri tutkimuksista, niin se lisämyynti, mihin voidaan vaikka markkinoinnillisesti vaikuttaa, niin verkkokauppa vaikuttaa 20–45% siitä lisäkuittimäärästä kivijalassa, joka tarkoittaa, että mä luulen, että kun markkinointihan pitäisi käsitellä vähän niin kuin Puuilon haastattelussa todettiin investointina, joka tuottaa tuloslaskelman viimeiselle riville jotain. Mutta kun se on hankala se polku mennä sinne asti, niin sitten niin kun suhtaudutaan moniin vaikka markkinoinnillisiin asioihin niin, että tehdään niin kuin ennenkin. Kyllä. Ja sitten taas ei tarvita tosiaan, kuten tuossa itsekin mainitsin tutkimuksessa, niin yksi saldovirhe ja sitten sulla on verkkokaupan asiakaspalvelu tukossa, sulla on myymälä tukossa asiakkaita, jotka kyselee, että onko tätä tuotetta vai eikö tätä ole, jolloin se tuleekin yhtäkkiä erittäin näkyväksi, että hei, tällä verkkokaupalla on tosi iso rooli. Tai teidän verkkokauppa sanoi, että tämä on, mutta se ei olekaan tämä myymälä. Kyllä. Mitä ihmettä, että mä tulin tänne, mutta se onkin tuolla toisella puolella kaupunkia. Kyllä, just näin. Niin.
Se on itsellä henkilökohtainen kokemus on nimenomaan tuosta, että pitäisi löytyä kyllä tästä myymälästä menee sinne. Ei meillä kyllä täällä sitä ole. Se on tuolla kauempana, niin se tulee tosi mälsä fiilis, kun on luottanut, että jes, tänne saa täältä. Varsinkin kun nämä on paikkoja, mitä ei ole, niin no Prismaa ehkä pois lukien, niin niitä ei ole niin paljon. Topmannia. Että K-rautaan, kun ajat yhteen, niin sinne toiseen vähän matkaan. Niin, mä tosiaan vielä väitän, että vaikka jollain puuilolla, että jos sitä yhtään mallinnetaan auki, niin se verkkokaupan vaikutusmyynti on enemmän kuin se 2,4%, josta niin kuin raportoidaan. Mutta semmoinen, mikä oli aika mielenkiintoinen näissä niin kuin rautakaupoissa erityisesti, niin mä halusin tehdä tämmöisen oman leikkimielisen testin, että kun olen itse mennyt käymään kivijalkamyymälässä ja olen mennyt ostamaan akkuporakonetta, mutta minä olin vähän töhö. Minä teinkin sitten niin, että minä olin hakemassa akkuporakonetta, mikä oli edullisen hintainen. Saavuin kassalle ja kassan henkilö sitten sanoi, huomasitko muuten, että tämä tosiaan on pelkkä se pora, että tässä ei ole akkua ollenkaan. Ja mä olin, no voi perhana, no niinpäs onkin. Ei mitään, mäpä käyn hakemassa sitten toisen. Ja sitten se saatiin homma hoidettu. Niin. Erittäin hyvää palvelua. 5/5 oli erittäin tyytyväinen. Olisi ollut tosi sääli, jos kotiin menisi. Ja nyt lähdetään hoitamaan ja ihmettelen, missä se akku on. Onko pelkkä runko. Niin mä tein tämän saman testin sitten kaikissa muissa kaupoissa. Ja ainakaan itse en onnistunut yhdessäkään kaupassa saamaan lisäosto tai minkälaisia huomioita vaikka niin ostopolullani. Että kun laitoin vaikka akkuporakoneen nimenomaan, missä ei ole akkuosa, tuo pelkkä runko tai millä termillä halutaan sitä käyttää, niin ei tullut, että myös tämän tuotteen kanssa myös tätä on ostettu. Että löytyy karuselleja, missä mainitaan, että myös näitä asioita on ostettu, mutta ne oli sitten ihan eri tuotteita, että ne ei kohdistunut tähän akkuun. Ja se oli mielenkiintoinen huomio, että sääli, koska olisi ollut hyvä, että olisi ollut hienoa, jos myös tämmöinen olisi saatu laitettua tuohon myös verkkokauppaakin mukaan. Ja Puuilohan korosti tässä, nyt kun heillä tuli uusi strategia, missä osana oli tämä Ruotsin laajentuminen, että he panostaa tähän niin kuin asioinnin helppouteen, jossa nimenomaan se, että he niin kuin pyrkii viemään tarkemmalle tasolle vielä sen, että nyt se vasara löytyy tästä hyllyvälistä, tästä kohdasta ja varmaan sitten vielä tältä hyllytasolta. Kyllä. Et mitä, niin kuin varsinkin tämmöisessä, jos ajattelee jotain K-rautaa, niin siellä on ihan kauhean määrä tavaraa. Tai Bauhausissa, niin sitten kun jotain muttereita etsii, niin niitä on sitten 100 metriä siinä. Kyllä. Tuohan on toteutettu Motonetissä todella hyvin esimerkkinä. Kysymys tekniikalle, toimiiko meidän chatti? Ei, mutta siellä on Q&A, mikä ehkä toimii. Okei, eli voitte laittaa kysymyksiä Q&A-osioon. Lähinnä kysellään sen takia, että pitääkö meidän kiristää tahtia. Joo, kyllä. Erittäin hyvä nostaa. Päästäänkin sitten tuohon seuraavaan osuuteen, eli tähän, niin sitten meidän tutkimuksessa tosiaan kaikista näistä myös muista kyvykkyyksistä ollaan tehty vastaavanlaista tarkastusta. Ja täällä sitten tosiaan digitaalisen kyvykkyyden tasoeroissa oli aika merkittäviä muutoksia puoleen ja toiseen. Että, sanotaan näin, että toimitus- ja maksuvaihtoehdot olivat erittäin hyvässä tasossa muun muassa, mutta sitten muissa monikanavaisuuden asioissa on ollut paljon positiivisuutta, mutta sitten oli tiettyjä asioita, kuten vaikka teknisissä toteutuksissa, skeemoissa ja vastaavissa oli sitten aika paljon parantamisen varaa, mitä olisi ollut kiva nähdä, että olisi ollut myös sitä kehitettynä. Ja tosiaan kaikki nämä kokonaisuudet on laitettu yhteen, niistä on rakennettu keskiarvot ja tämän tuloksen sitten saatiin. Ja keskimääräinen digikyvykkyyden taso oli tässä 1,6 tuosta 3. Ja se, mikä oli tässä niin kuin erityisen mielenkiintoista, että meillä oli selkeää kahtia jakoa niin kuin toimijoiden välillä, eli kun toiset olivat enemmän, ei ehkä ihan kädestä pitäen, mutta ostopolun yhteydessä viedään asiakasta siihen seuraavaan vaiheeseen ja tuetaan tarpeensa tyydyttämisessä, mutta sitten taas toiset oli ehkä jäänyt enemmän perustasolle ja ehkä jopa voisi sanoa, että odottaisi asiakkaalta, että hän osaa oma-aloitteisesti löytää niin juttuja siellä. Eli vähän verrattaisiin vaikka ravintolaa ja buffet-ravintolaa, niin kuin alakartteja ja buffettia, niin ne on hyvin erilaisia kokemuksia, ja ainakin tässä tutkimuksen yhteydessä näkyi tämä samankaltainen tilanne. Toisella toimijalla oltiin enemmän siinä ostopolussa voimakkaasti kiinni, ja toisessa oltiin vähän passiivisempia. Ja tosiaan toi Q&A-osio toimii. Sieltä voi kysyä kysymyksiä, jos tulee. Yes. Ja sitten
voidaan katsoa nopeasti vielä, että kun jos meillä on kysymyksiä, niin saataisiin kuetaan asioon, niin käydään vielä lyhyesti sitten tuosta sosiaalisesta mediasta ja sen hyödyntämisestä. Ja se, mikä tässä oli mielenkiintoista, kun lähtee tarkastelemaan nimenomaan näitä perinteisten rautakauppojen, erityiskauppojen näkökulmalla, niin sosiaalisen median seuraajamäärät on merkittävästi pienempiä kuin sitten tällaisten ravisutteen disruptoreen, kuten esimerkiksi Prisman ja Tokmannin sosiaalisen median seuraajamäärät. Pois lukien sitten meillä on tuolla Jula, mikä oli aika mielenkiintoisella tasolla, että kuitenkin päästään lähes Prisman tasolle. Niin, näissä on hyvä tunnistaa just, että Prisma, Kärkkäinen ja Tokmanni niin kuitenkin mainostaa kaikkea mahdollista, ja sitten Jula ja Puuilo, Luorauta on hyvin keskittyneet. Se, mikä ehkä tässä on niin mielenkiintoista, tai no, en tiedä, onko se mielenkiintoista, mutta havaittavaa on tämä niin tietyllä tavalla ehkä ikärakenteen vaikutus, että jos katsoo jotain toisia toimialoja, vaikka kosmetiikkaa, niin siellä ollaan enemmän sitten tuolla niin TikTok, Instagram, YouTube, kun täällä ollaan tosi tukevasti niin kuin Facebook-maailmassa, joka varmaan kertoo käyttäjäkunnasta paljon, paitsi Bauhaus ja Puuilo on niin kuin mielenkiintoista tuo TikTokia aika paljonkin hyödyntänyt. Kyllä. Ja varsinkin tuo, kun katsotaan esimerkiksi just IKH, Bilteema, Netrauta, niin no, TikTokiahan siellä ei oikeastaan näy ollenkaan, niin se on kohdistuva vielä tuohon, että mikä se kohdeyleisö loppujen lopuksi on. Mutta esimerkiksi Bauhaus, sillä Puuilolla, kelle molemmilla on TikTokia, niin kyllähän ne seuraajamäärätkin on aika hienoa, niin kuin, aika hienot ja lähtenyt hienoon nousuun. Mutta selkeästi näkyy toi, että siellä on yksi selkeä voittaja, sehän on toi Facebook, mikä tuossa toimii. Ja hei, täällä on tullut ihan erittäin hyvä kysymys Jussilta. Millainen mittari somen seuraajamäärä on? Onko miten relevantti? Ja mä hyökkään tuohon sen verran kiinni, että sinällään ei välttämättä juurikaan relevantti haalia pelkästään tykkääjiä. Kysymyshän on siitä, että se on aika usein sivutuote siitä aggressiivisesta markkinoinnista kyseisessä kanavassa, ja sinällään kertoo asioita. Niin, ja tuossa on ehkä hyvä tunnistaa, mä en toki ehkä rautakaupan niin kuin some-sisältöjä suoranaisesti tunne, mutta se, että somessakin voi tehdä niin kuin hyvin monenlaisia asioita. Kun sanotaan, että lelukauppaa on seurannut läheltä, niin siellä on monennäköistä toimintaa ja monennäköisiä toimijoita, mutta sitten siellä on käytännössä niin kuin yksittäisiä, ei välttämättä edes niin valtavan suuria niin kuin seuraajamääriä, mutta siellä on ne oikeat seuraajat, jotka sitten haluaa saman tien, kun tapahtuu jotain, niin sitten se pitää saada heti. Ja ruokapuolella ihan sama, että siellä on niin kuin paljon erilaisia, että me saatiin nyt suklaalevy, joulukalenteri, että kuka niin kuin nostaa käden ensimmäisenä ja arvotaan. Ja sitten on toimijoita, jotka ei välttämättä kerää sen enempää seuraajia, mutta siellä on tosi paljon niin kuin uusista tuotteista kerrotaan ja niin kuin kerrotaan kiinnostavaa, niin sitten yhtäkkiä se tavara liikkuu, mitä siellä esitellään, uutuustuotteet tai muita. Kyllä. Kun ne arvonnat on vaan sitten niinku, siellä on sitten ne käsiojossa, ketkä haluaa uuden suklaakalenterin, mutta se niinku, että mitä siellä sanotaan, niin silloin on hirveän iso. Että jos tuollakin sitten on vaan niinku, että ollaan auki ja on uusi myymälä ja enemmän se, että saadaan semmoista niinku yleisöä aidosti kiinnostavaa. Voisin kuvitella, että YouTubella olisi aika iso potentiaali tällaisessa niin kuin kategoriassa. Se on tosiaan hyödynnetty tällä hetkellä aika monissakin toimialoissa. Toki seuraajamäärät YouTubessa on vähän sellainen niin kuin haastavampi, että ne katselukerrat kertoo aika paljon enemmän kuin seuraajamäärät. Että tästä voidaan tehdä nyt lähinnä sitä havaintoa, että todennäköisesti Jula on paukuttanut menemään aika rajusti sosiaaliseen mediaan. Toisena havaintona TikTok on vielä ei niin yllättää tällä toimialalla aika vähän hyödynnetty. Ja sitten taas ehkä se, että YouTubesta voisi itse asiassa saada huomattavan paljon enemmänkin. Että jos me mietitään sitä asiantuntevuutta ja ajatusjohtajuutta, niin siellä olisi mahdollisuus. Perhille huudellaan sen verran, että kyllä tulee esitys jälkikäteen tallenteena kaikille osallistujille. Ja ehkä tähän TikTokkiin mä vielä tartun, että se voisi olla semmoinen, niin kuin, että kun tuossa eräs ruokakauppias aikanaan sanoi, että hänen suuri haaste oli, että hänelle tuli lähellinen hautausmaa, oli hänen pääkilpailija, eli asiakkaat niin ikääntyi aika vahvasti. Ja hän panosti nimenomaan Instagramiin, mutta TikTokki nyt on vielä vahvemmin niin kuin ehkä ikäprofiloitunut kanava. Ja kyllähän tämä niin kuin rautakauppakin ennen pitkää TikTokia käyttävää yleisöä rupeaa puhuttelemaan, että se alkaa, niin kuin, siellä alkaa olla niin kuin, kohdeyleisössä, niin alkaa olla ihmisiä, jotka muuttaa omilleen pikkuhiljaa. Ja sitten tulee, että tarvisi jonkun hyllyn seinälle ja tulee sitä ja tätä ja niin sitten se niin kuin, tavallaan
puuilo, Bauhaus on jo lähtenyt vähän niin kuin etupainotteisesti Kyllä se on löytämään sitä. Kyllä se on omalla tavalla niin future-proofaamista. Ja toisaalta sosiaalisessa mediassa niin se on myös vähän kuin uutiskirjamaisesti, niin se on välittömästi niin kuin kysyntä vipuvarsi. Eli jos on tulossa joku tietty kampanja, niin jos sulla on paljon seuraajia, niin sä voit hyödyntää sitä myös niin kuin orgaanisen reachin kasvattamiseen, kun tuot sen omassa sosiaalisessa mediassa esille. Yes. Nyt, jotta ei setämiehet juttele TikTokista täällä asiantuntevasta kauhean pitkästi, niin mennään eteenpäin. Heikki on kysynyt täältä, että Prisman kasvun analysointi on ollut äärimmäisen mielenkiintoista. Onko heittää jotain dataa tai aiemmin katsottuun dataan perustuvaa mutua? Onko Prisman rautakaupan myynti kasvanut viime vuosina ja mitä tahtia, jos on? Arhi, tämähän on ihan sulla. Siinä jutussa Virpi Viinikainen puhuu Prisman rautakaupan kasvusta. Prismahan ei tunnetusti kerro ei niin kuin mitään käyttötavaramyynnistä. Se tiedetään, että se on valtavaa ja että se on Tokmanniakin suurempaa luultavasti, mutta ei valitettavasti ole mitään niin kuin lukuja Prisman rautakaupasta. Mutta jos ajatellaan, että hehtaarina Prisman käyttötavarasta voisi puhua plus miinus, mutta noin miljardin. Ja siihen kun vertaa, että Tokmanni on reilu miljardin ja heillä puolet tulee päivittäistavaraa yli, niin Tokmanni on niin kuin merkittävästi pienempi. Rautakauppa ei ole varmaan se heidän kärkikategoria siitä miljardista, mutta helposti niin kuin puhutaan 100, ehkä 100 miljoonista Prisman mittakaavassa, joka on niin kuin, en nyt ihan pyöristysvirhe, mutta tuleva kasvava kategoria. Monilla muilla toimialoilla se voi olla kärkiyritys, mutta rautakauppa toki on valtavan iso toimiala, että nämä kaikki on isoja firmoja, mutta voidaan niin kuin puhua selkeästi, että jos miettii, että tuolla niin kuin nämä talon netrauta on niin kuin kymmeniä miljoonia yrityksiä, niin varmasti on niin kuin vastaavaa koko luokkaa, kun Prisma vähän edes yrittää jotain. Ehkä nyt niin kuin puuilon 300 miljoonaa voi olla niin kuin kaukana vielä siitä, mutta on selkeä haastaja. Kyllä. Yes, mutta mennään sitten eteenpäin vielä, niin meillä on kaksi tällaista, meillä on 12 minuuttia aikaa, ja meillä oli ajatuksena, että meillä olisi ollut pieni tuumausnurkka, ja oikeastaan meillä on kaksi pääasiaa, tämä on ehkä niistä se tärkeämpi, ja täällä on toinen hauska raflaavat nimi kuin paikallisnäkyvyyden paradoksi, ja tämä on sellainen, mikä huomattiin aika räikeästi, kun lähdettiin tarkistelemaan hakunäkyvyyttä, ja erityisesti myös mitä kaupan tilan haastattelussakin nähtiin, ja yleisesti sen keskustelun yhteydessä, että on selkeää, että isot toimijat hallitsee geneerisiä hakuja, erityisesti kun puhutaan aina tietyistä selkeistä spesifistä termeistä, kuten vaikka porakoneet tai moottorisahat ja vastaavat. Mutta välittömästi, kun joku laittaa kaupungin siihen mukaan, esimerkiksi Tampereen tai Helsingin, niin näillä toimijoilla ei sitten olekaan enää Googlelle tai muille hakukoneille tarjota muuta kuin näitä yleissivuja ja perusgeneerisiä termejä. Että jos meillä on hyvä porakone-kategoria, niin kyllä se sitten löytyy sillä porakone Helsinki, eikö? Mutta toisaalta paikalliset toimijat näkee tässä erittäin hyvän kilpailumahdollisuuden ja myös sitten aika usein pieksee näitä toimijoita nimenomaan sillä paikallisuudella ja osaa tuoda sitä voimakkaasti esille. Ja tässä on toki se, että kun myymälöitä on kymmeniä, niin sun ei ole kauhean helppo luoda laskeutumissivuja tai sivuja, jossa sulla on se paikallisuus plus se tuotekategoria. Että joo, myymäläsivuille itse asiassa hyvin alihyödynnetty paikka tehdä tätä, mutta et sä sinnekään saa kymmeniä, saatika satoja kategorioita, mitä myydään. Et valikoimahan alkaa olla tosi laaja rautakaupoissa nykyisellään. Niin tässä on ehkä vähän sama asia kuin sisältöjen osalta, että sä et voi olla se ajatusjohtaja kaikissa kategorioissa, vaan sun täytyy valita ne kategoriat, jossa sulla on mahdollisuuksia tehdä asioita ja niin kuin omistaa niitä, ja ehkä myös osin siltä kannalta, että mitkä kategoriat vetää toisia kategorioita mukanaan ylös, ja sitten kohdistaa sitä paikallista näkyvyyttä myös näiden osalta. Ja se, mikä tuossa oli myös mielenkiintoista, kuitenkin useat toimijat on kasvattamassa myymällä verkostoaan, mutta paikallisnäkyvyys sitten kuitenkin on niin kuin heikommalla tasolla, niin ainakin itse näkisin, että tässä olisi aika hyväkin mahdollisuus kehittää, ja erityisesti niin kuin myymäläsivun näkökulmalla, että usein myymäläsivut ovat
no ei voi sanoa ankeita, mutta eivät ole kovin voimakkaasti kehitettyjä. Että sieltä löytyy niin kuin perustiedot myymälästä. Ja ne on ehkä jopa rakennettu sillä ajatuksella, että näille sivuille ei tule muuta kuin ne porukka, ketkä on sinne myymälään menossa. Ja se voi olla ihan kyllä tottakin. Mutta se, että heidät sitten löydettäisiin sillä että tuotteet, niin me haetaan jotain tiettyä tuotetta ja sitä kaupunkia, niin sehän parantaa sitten myös näkyvyyttä ja mahdollisuutta saada porukkaa käymään siellä kyseisessä myymälässä. Tässä ei ehkä pitäisi olla sitä tyypillistä insentivointihaastetta, että myymäläpäälliköt haluaa sen liikenteen sinne kivijalkaan, koska ne bonarit on siitä kiinni, eikä verkkoon. Tämähän niin sitten olisi kaikkien etu. Kyllä. Ja erityisesti mainonnan puolella tässä on näkynyt, että niin kuin local inventorilla ja muilla eri toimenpiteillä, niin sitten disruptorit, esimerkiksi Prisma näkyy todella hyvin, kun katsotaan niin paikallisnäkyvyys hauissa, mainonnan shopping-puolella Googlessa, niin kun haetaan niin perusgeneeristä termiä, niin näkyy vähän harvemmin, aika paljonkin harvemmin, mutta ai kun sinne laitettiin kaupunkia, niin sitten yhtäkkiä siellä alkaakin näkymään sitten nämä hypermarketit ja päivittäistavarakaupat sitten voimakkaammin. Mutta sitten meillä on toinen tuumausnurkan osuus ja oikeastaan viimeinen pääslaidi tässä, eli asuntokaupan nousu. Ja vähän raflaavasti sanottu, että asuntokaupan nousu suosii valmiita. Ja me ollaan nyt nähty, että asuntomarkkinat on kääntymässä ainakin jonkinmoiseen kasvuun, vaikuttaa ihan positiiviselta kyllä tässä, kun katsoo noita lukuja, mitä Etuovikin oli laittanut omasta datastaan. Niin, että kuka loppujen lopuksi sitten voittaa, erityisesti sanotaan tässä niin kuin vanhemman asunnon, eli ei ehkä niin kuin uusi rakentamisessa, niin ketkä loppujen lopuksi sitten tulee voittamaan nämä asuntokaupan juuri oman asunnon ostaneet ja ketkä alkavat järkyttävään pesän rakentamiseen ja halutaan pintaremonttia tehdä, halutaan muokata vanhaa, halutaan vähän parantaa pihaa. Et onko se nimenomaan tällaiset niin kuin halpatavarakaupat, hypermarketit, niin kuin tämä alue, vai onko se sitten joku K-Raudan kaltaiset toimijat? Et erityisesti kun puhutaan niin DIY-asiakkaista, tee se itse porukasta. Mitä te näette, että kuka tulee tämän leivän nappaamaan niin sanotusti? No, asuntokauppa on tietenkin monella tapaa niin kuin vähittäiskaupassa kiinnostava. Se on vähän semmoinen, että kun se uusi koti hankitaan, vaihdetaan asuntoa, on laitettu paljon rahaa kiinni, niin sitten se lompakko on tietyllä tavalla vähän auki. Ensinnäkin, että no, menihän tässä nyt jo ton verran, että jos me nyt sitten muutama satanen tai tonni laitetaan. Plus sitten se on niin kuin tietenkin toinen on tämä kuluttajan luottamus, mitä aina niin kuin käytetään. Mutta asuntokaupassa ehkä se on hyvä tunnistaa, että nämä niin kuin K-Raudan ja B2B:hen panostavat toimijat, niille voisi kuvitella, että tämä niin kuin uudisrakentaminen on se niin kuin iso juttu, että tarvitaan isoja niin kuin työmaita, minne sitten menee tavaraa. Ja varmaan myös siis peruskorjaamiset, niin kuin kerrostalojen, julkisivut ja muut. Mutta tämä niin kuin vanhojen asuntojen kauppa, joka on nimenomaan se osa, mikä on toipunut. Uudisasuntojen myyntihän ei ole vielä lähtenyt. Nyt, niin kuin vanhojen asuntojen kauppa on nyt vuoden päivät jo kasvanut, kun taas uudiskohteissa on vähän semmoista, että nyt pikkuhiljaa alkaa tulla kasvua. Mutta sitten tämä puoli, niin sehän on nimenomaan tämmöiset rustat, niin puuilot, rusta just sisustamisessa, niin sitten ostetaan niin mattoa ja sohvaa ja muuta. Ja toki sitten koko kodin niin sisustussektori. Ja voisi kuvitella just, että puuilon Tokmannin kaltaisesti, jos nyt tarvii laittaa hyllyä seinälle ja vähän ehkä jotain rempata, niin se voi olla hyvä paikka. Toki kyllä K-Raudastakin maalit saa. Että ei sen puoleen, mutta ne varsinkin niin hyötyy ja K-Raudan ja näiden painotus on varmaan enemmän sit siellä niin kuin uudiskohteissa ja isoissa niin kuin työmaissa. Niin voisi kuvitella, että se niin kuin tukee erityisesti näitä puuiloja ja kumppaneita. Se, mikä tässä on myös mielenkiintoista, että kun mietitään, että henkilö alkaa miettimään niin kuin sisustamista, niin näitähän aletaan miettimään jo niin kuin kauemman tai pidemmällä tähtäimellä jo niin kuin kauan aikaa sitten alettu eka kerran miettimään. Ja luonnollisesti tasaisesti, jo katsoo vaikka trendejä tai on kiinnostunut jostain tietystä väristä, tietystä kokonaisuudesta, niin siellä on sitten monia eri tekijöitä, ketkä sitten voi inspiraatioihin sisällöllään vaikka napata tämän kyseisen henkilön. Mutta sitten kun nimenomaan tulee se niin kuin, oston paikka,
Ja sitten, että muistetaanko ne paikat vaikka K-rautaa, missä on katsottu kaikki hienoja terassivinkkejä tai pihavinkkejä tai sisustamista, vai onko se sitten joku hypermarket tai vastaava, mikä sitten sen kaupan loppujen lopuksi saa. Ja ehkä tähän on niin kuin hyvä vielä tunnistaa se, että varsinkin kun kytkee siihen kuluttajan luottamukseen, mistä puhutaan koko ajan, että tämmöinen niin kuin laajempi kotimainen keskustelu talouden tilasta, että poliitikot on nyt 2 vuotta puhunut, että pitää leikata ja on ankeeta ja on kamalaa, ja nyt se, että pääministeri kuukauden päivät puhunut, että kyllä tämä on hyvä, niin se on paljon laajempi tämmöinen niin kuin psykologinen ilmiö, että kuitenkin meillä Suomessa nämä kaikki perusfundamentit, kuluttajan luottamus, asuntokauppa, korot, inflaatio, on joko samaa tasoa tai parempaa kuin Ruotsissa. Mutta Ruotsissa vähittäiskauppa on kasvanut koko vuoden. Ja siellä on, niin kuin, puhutaan tosi paljon siitä, kuinka nyt menee lujaa ja nyt on hyvin. Ja ruotsalaiset firmat niin kuin, raportoi parempaa kasvua. Ja suomalaiset firmat Ruotsissa raportoi parempaa kasvua kuin Suomessa, Tokmanni, Musti ja Mirri ja muut. Niin kyllähän se semmoinen niin kuin yleinen ilmapiiri vaikuttaa tosi paljon. Ja toki kentän laidalta on helppo huutaa, mutta kyllähän niin kuin myös kauppa voisi niin kuin vahvemmin niin kuin innostaa ihmisiä. Et jos miettii kosmetiikkapuolta, Lykot ja Normaalit ja muut, nehän luo koko ajan ilmiöitä, joiden perässä ihmiset jonottaa. Ja no, hullut päiväthän on niin kuin klassisin ilmiö, mikä on luotu niin kuin tyhjästä. Kyllä. Samaan tapaan kuin nämä niin kuin Singles Date ja muut, niin joku on vaan keksinyt, että nyt tarvitaan niin kuin myyntiä, niin sitten luodaan myyntiä. Yes. Niin, että kyllähän niin kuin Singles Day nyt on ehkä karvan verran isompi asia kuin hullut päivät, mutta sekin on vaan niin kuin joku on miettinyt, että hetkinen, me tarvitaan niin kuin ennen joulua jo niin kuin tämmöinen, että tässä nyt on 4 ykköstä, niin pistetään siihen. Kyllähän tästä niinku myyntiä voi aina luoda, hyvä kauppamies luo myyntiä. Niin, nyt suomalainen kauppa myös tarvitsisi sitä semmoista niinku positiivista hulluutta niinku tietyllä tavalla. Et jos ajattelee, että Järvenpäässä kauppias pystyy luomaan koko maahan susi-ilmiön, niin ei se niinku vaadi mitään ihmeitä, että se yksi ihminen pystyy tehdä yllättävän paljon. No, toi on tosi hyvä nosto. Olin just sanomassa, että ehkä no, ehkä mä en sanokaan, koska sä kumosit sen mun argumentin, niin jätetään näiltä osin. Mutta tämä on niin hyvin paljon kuluttajien psykologiaa tällä hetkellä. Et nyt kaikki elementit on olemassa. Kuluttajilla on rahaa ennätysmäärä. Niin ja siis jotenkin olisi voinut kuvitella, että tuossa korona-aikaa on ulosmitattu kaikki tarpeet ulkoiluun, retkeilyyn ja kodin parantamiseen. Mutta miksei Ruotsissa ole sitten tehty näin? Niin ja siitä on jo 5 vuotta. Kyllä. Se sykli alkaa pikkuhiljaa tulla takaisin. Jossain vaiheessa tarvitsee. Story alkaa käydä vanhaksi. Kyllä. Ja ehkä vielä, jos ajattelee jotain normaalia vaikka esimerkkinä, niin eihän niitä tuotteita tarvita. Niitä vaan ostetaan. Et he luo sen, niin kuin, että he innostaa ihmisiä. No. Se on just näin. Toki ehkä niin kuin maalia tarvitaan eri tavalla kuin normaalista ostettavaa tavaraa, mutta pointti silti, että niin kuin sitä kysyntää ja ihmisiä voi niin kuin innostaa. Yes. Vielä olisi pari minuuttia aikaa laittaa kysymyksiä. Sen verran käsitellään täältä anonyymin osallistujan kommentti, että Julan Facebook-seuraajien määrä sisältää kaikki maat, joissa Jula toimii, ei vain Suomen lukuja, ja avoimuuden nimissä menemme aina päin omia virheitämme, eli tarkastetaan tämä tieto, ja hyvä nosto korjataan siltä osin lukua, jos on tarpeen. Yes. Mutta tässä oli oikeastaan meidän kokonaisuutemme. Kello tulee juuri 10. Ehdittiin hyvin asioita keskustelemaan, ehdittiin muutamiin kysymyksiin vastaamaan. Jos tulee muita kysymyksiä, laittakaa ehdottomasti viesti joko sähköpostilla, voi laittaa myös LinkedIniin viestiä, ja tämä voi vaikka nyt soittaakin tarvittaessa, siinä meidän puhelinnumerotkin laitettu, niin muistakaa käykää lataamassa tuo State of Search-raportti myös itsellenne, muistakaa käydä katsomassa myös kaupantilan artikkeli aiheesta, siinä on myös QR-koodi. Ja me kiitetään, kiitos erittäin paljon hyvästä webinaarista, kiitos Arhi, kiitos Matti. Kiitos. Erittäin hyvä setti ja oikein mukavaa loppupäivää teille kaikille. Kiitos. Kuulemiin.